Eli hyvää alkuiltaa kaikille katsojille ja tervetuloa seuraamaan tätä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen yleisötilaisuutta koronarokotuksista. Meillä on tässä aluksi kaksi esitystä, jonka jälkeen asiantuntijamme vastaavat teidän katsojien ennalta lähettämiin kysymyksiin. Tässä vaiheessa ensinnäkin kaikille kiitos kysymyksistä. Olemme saaneet niitä todella runsaasti, eli yhteensä noin 1300 kappaletta. Ja tähän webinaariin olemme poimineet niistä sellaisia, jotka toistuvat kaikkein useimmin. Ja lisäksi hyödynnämme näitä saamiamme kysymyksiä, kun päivitämme verkkosivuillemme tietoa koronarokotteista. Saimme myös runsaasti kysymyksiä omaan terveydentilaan ja henkilökohtaisiin rokotuksiin liittyen, mutta sellaisiin emme tässä avoimessa tilaisuudessa voi vastata ja ohjaammekin kysymään niistä omasta terveydenhuollosta vastaavalta lääkäriltä ja samaten omasta kunnasta voi kysyä tietoa sitten konkreettisista rokotuspaikoista ja siitä, mistä rokotteen voi missäkin kunnassa varata. Minä olen Marko Lähteenmäki ja lisäksi meillä on paikalla täällä ylilääkäri Tuija Leino ja ylilääkäri Hanna Nohynek ja suomenkielisestä viittomakielen tulkkauksesta vastaavat Sandra Aaltonen ja Iida Bernhard. Tilaisuuden tallenne lisätään myöhemmin myös suomeksi ja ruotsiksi tekstitettynä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen YouTube-kanavalle. Mutta tämän pidemmittä puheitta aloitetaan, eli ensimmäisenä esiintymisvuorossa on Tuija Leino. Ole hyvä. Joo, kiitos ja tervetuloa munkin puolestani. Mä kerron, näytän muutaman dian oikeastaan ja kerron koronarokotteiden vaikuttavuudesta ja ikärajasta johtuvasta viiveestä. Nämä on sellaisia kysymyksiä, mitä meillä on tullut ja siksi me ollaan tässä sitten muutamia dioja näistä aiheista tehty. No ensimmäinen on rokotteiden vaikuttavuus väestötasolla, aiheuttavatko esimerkiksi muuntovirukset ison riskin uusille epidemia-aalloille. No tässä on rokotuskattavuus ikäryhmittäin ja nämä vihreät pylväät kuvaa sitä, kuinka paljon kustakin ikäryhmästä on saaneet ensimmäisen annoksen. Ja kaiken kaikkiaan rokotusikäisistä joka kolmas on Suomessa nyt saanut ensimmäisen annoksen. Mutta rokotusten vaikutus viruskiertoon ei kyllä vielä ole sen kolmanneksen veroinen. Eli tässä on neljä kuvaa, joista nämä ylemmät kuvaa tartuntoja. Ja tässä ensimmäisessä kuvassa ylhäällä on kaikkien niiden tartunnat, jotka on alle 50-vuotiaita, aina 10-vuotis käyrittäin. Ja sitten tuossa oikeammanpuoleisessa kuvassa on vanhempien ikäryhmien tartunnat. Ja tästä näkee, että tätä virusta väestössä pyörittää aika paljon nämä alle 50-vuotiaat ihmiset. Ja sitten tässä alhaalla on uudestaan tuo rokotuskattavuus hiukan eri tavalla esitettynä. Et tästä nyt voi nähdä, että rokotuskattavuus, eli tämä alakuva vasemmalla, niin on aika alhainen vielä näissä ryhmissä, ikäryhmissä, jotka pyörittää virusta. Eli tällä nyt voisi sanoa, että kaikenlaiset toiset aallot, tai kolmannet tai neljännet aallot, miten sitä nyt voi kutsuakin, niin ne on tietenkin vielä mahdollisia rokotusten puolesta. No, miten muuntovirus sitten voisi lisätä uuden aallon riskiä? Virus voi olla tarttuvampi, se voi johtaa herkemmin vakavaan sairastumiseen ja sitten voi olla mahdollista, että osa näistä kiertää rokotussuojaa. Mulla on tässä tämmöinen vähän kursorinen taulukko, ei nyt ihan kauhean yksityiskohtainen, mutta kuitenkin siinä on nämä virusmuunnokset, Britannian, Brasilian, Etelä-Afrikan ja tämä uusi Intian muunnos ja sitten niistä noita tunnuksia, mitä käytetään, ja sitten vakavuus esimerkiksi tässä, että Britannian muunnos on hiukan vakavampi, esimerkiksi johtaa noin 3 kertaa todennäköisemmin sairaalahoitoon, ainakin näissä nuorissa ikäluokissa, alle 50-vuotiaissa. Sairaalahoidon riski näissä hyvin nuorissa ikäryhmissä on hyvin pieni, että se nyt vähän siitä nousee, niin tietysti on kauhean suuri asia. Intian muunnoksen vakavuudesta ei oikeastaan ole vielä näyttöä, ei tiedetä, onko se vakavampi. No sitten tarttuvuus, oikeastaan nämä kaikki kolme ensimmäistä on tarttuvampia kuin tämä perinteinen virus, millä me tämä pandemia aloitettiin. Ja Intian muunnoskin ehkä on vähän tarttuvampi. Ja rokotussuoja on hyvä Britannian muunnokselle näillä käytössä olevilla rokotteilla. Ja sitten vähän rokotteista riippuen suoja on alentunut jonkin verran Brasilian ja Etelä-Afrikan muunnokselle. Ei niinkään vakavia tautia koskien, eikä niinkään tämä rokote, mitä meillä nyt valtarokotteena käytetään, niin ei koske niinkään ehkä siitä Intian muunnoksesta vielä ei oikein tiedetä, että miten nämä rokotteet siihen tehoaa. No sitten tämä oli niin kuin vähän väestötasolla, mutta sitten rokotteiden vaikuttavuus rokotetuilla. Että voiko rokotteesta huolimatta sairastua?
Ja onko tapauksia Suomessa paljon ilmeisesti rokotetuilla? Tässä on tämmöinen WHO-kuva, jossa on niin kuin rokotteen tehoestimaatteja sen mukaan, kuinka vakavasta taudista on kyse. Eli ensin on oireiset tartunnat vaan ja sitten tässä toisessa sarakkeessa on vakavat taudit. Ja sitten onko annettu yksi tai kaksi annosta. No nämä vähän vaihtelee. Siinä voisi ajatella, että siinä on trendiä niin, että toinen annos tuottaa aina parempaa suojaa kutakin tautimuotoa kohtaan kuin tämä ensimmäinen annos. Nämä on eri rokotteita eri maissa, erilaisia tutkimuksia ja eri esimerkiksi ikäryhmiä. Että tämmöinen hajonta näissä on. No sitten olen lisännyt tähän nyt meidän Suomessa, miten nämä rokotteet on toimineet. Eli punaiset tähdet on meidän ikääntyneet, eli yli 70-vuotiaat. Menee hyvin samalla lailla, että oireiset tartunnat, kun on saatu kaksi annosta, niin teho on parempi, noin 80%. Ja vakavia tauteja vastaan teho on sinne hyvin korkea, lähes 100%, sitten, kun on saatu kaksi annosta. Ja riskiryhmäläiset on hiukan samalla lailla. Tuossa vakavan taudin yhdessä annoksessa, niin siinä ei ollut yhtään vielä sairaalahoitoa ja mä en sitä laittanut sitä tähteen näkyviin. Sehän tarkoittaisi periaatteessa, että se olisi noin ehkä 100%, mutta ne luvut on niin pieniä, että mä laittan sitä näkyviin. Mutta tällaiselta tämä vaikuttaa meillä Suomessa. Et ihan odotettua. No sitten tämä on oikeastaan Hannan dia, Hannan Ohynekin dia, hän näytti tätä jo viime kerralla. Nämä tiedot ei ollut juurikaan päivittynyt, mutta että valtaosa niistä, jotka saa rokotteen, niin välttyy etenkin sairaalahoidolta ja tehohoidolta ja tapauksiltakin, mutta se ongelma on vähän, että hyvin pian rokottamisen jälkeen se rokotehan ei vielä suojaa. Ja sen takia siellä on, että tämän dian mukaan 688 sellaista tapausta, jolla on kyllä jonkinlainen yksi rokoteannos taustalla, mutta se, että koska se on, niin sitä tässä ei nyt analysoitu. Mutta joka tapauksessa kyllä näitä tapauksia tulee rokotetuille. Tartunnat tai sairaudet on yleensä lieviä ja tämä on ihan odotettua. Näin tässä, tätä on odotettukin, kun ei ole 100% enää rokotteet kuitenkaan. Muuntovirusten osuus näistä suomalaisista tapauksista ei ole vielä oikein tiedossa. Siellä oli jonkin verran muuntoviruksiakin, mutta että niiden merkitystä ei oikeastaan tässä voi vielä sanoa. No sitten yksi, mikä mietityttää paljon, on tämä, että miksi me tämä ikäraja laitettiin näihin AstraZeneca-rokotteisiin. Että eikö me kaikki nyt vaan mahdollisimman pian haluttaisi nämä rokotteet ja päästäisi tästä. Mä muistutan, että nämä oli näitä vakavia tukoksia, joihin liittyy verihiutaleiden vähyys. Näitä vakavia tukoksia eli verihyytymiä lähinnä oli aivojen sinuslaskimoissa näillä tapauksilla, jotka on todettu rokotusten jälkeen. Ja nämä eroaa juuri nämä rokotuksiin liittyvät aivojen laskimohyytymät sillä tavalla, että näillä samoilla henkilöillä on myös hyvin vähän verihiutaleita, jotka oikeastaan juuri on niitä, jotka auttaa verta hyytymään. Eli se on hyvin vaikeahoitoinen tila henkilö tavallaan samalla on tukoksia ja samalla myös vuotaa, että se ei ole mitenkään helppohoitoinen ja kuolleisuus on aika korkea ja vammautumisriski myös. Nämä ei ole verrattavissa yleisiin tavanomaisiin tukoksiin, joita liitetään esimerkiksi e-pillereihin käyttöön tai lentomatkoihin, tupakoimiseen, raskauteen. Ja nämä rokotuksiin liittyvät on ollut yleisimmät naisilla ja alle 50-vuotiailla. Ja se, että miten me ajatellaan, kuinka yleisiä nämä sitten oli, niin tämmöisistä maista, joissa on rekisterit käytössä, kuten Suomessa, Norjassa ja tässä on Saksa, että me voidaan yhdistää näitä rekistereitä, niin se meidän oletus siitä, miten paljon näitä tulisi, niin se on noin 1/50 000, 1/40 000 tätä suuruusluokkaa alle 50-vuotiaille tai alle 60-vuotiaille. Semmoiset maat, jotka ei pysty yhdistämään rekistereitä, niin ne luottaa tavallaan siihen, että ihmiset ja terveydenhuoltojärjestelmä ilmoittaa näitä haittoja ja se ilmoittaminen on aina vähän epävarmaa ja sen takia tällaista me uskotaan enemmän näihin maihin, missä on pystytty rekistereitä yhdistämään ja ensin haettu näitä aivojen laskimotukoksia ja sitten haettu niitä, onko heillä vähemmän niitä verihiutaleita ja sillä perusteella on tunnistettu tapauksia. No se on aika selvä, miksi tähän on menty. No miten se vaikuttaa nyt sitten, että me ollaan laitettu tämä ikäraja? Tässä on kaksi kuvaa. Ylemmässä on niin, että adenovirusrokotteita ei ollenkaan käytettäisi ja alemmassa niitä käytettäisiin oikeastaan käytännössä kaikille.
Ja sitten tämä käyrä aina nousee sitä mukaan, että kun tämä kattavuus saavutetaan. Nämä vanhimmat ikäryhmät, siinä ensimmäiset, ruskehtava ja sininen, niin ne on jo 90% kattavuutta. Ja sitten tämä punainen on kolmas ikäryhmä, se on 60 ja 69. Ja siinä nyt jonkin verran on viivettä. Tämä kuva tarkoittaa suojaa, rokotussuojaa, eli siihen odotetaan 21 päivää rokottamisesta. Eli nämä rokotukset on toteutettu sitten 3 viikkoa aikaisemmin. Ja tuossa taulukossa nyt sitten on kullakin ikäryhmällä se maksimiviive, mikä näistä tulee. Eli jos on 30-39-vuotias, niin tästä ikärajasta tulee maksimissaan noin 23 päivän viive siihen, että saa suojan tästä rokotteesta. Ja tuosta kuvasta nyt voi päätellä, että kaikki nämä rokotettavat ikäluokat on oikeastaan heinäkuun loppuun mennessä rokotettu. Tämä tietysti olettaa, tämä myöhästyminen, tämä taulukko tässä oikealla, että nämä adenovirusrokotteet olisi mennyt kaupaksi samalla lailla kuin muut rokotteet, ja niinhän se ei oikeastaan enää Suomessa ollut, eli se viive todennäköisesti on tuosta paljon pienempi, eli ei ihmiset, vaikka heille olisi suositeltu tätä adenovirusrokotetta, niin he ei olisi sitä ottaneet, ja olisi joka tapauksessa päädytty tähän aikatauluun, joka on tässä ylhäällä. No sitten me katsottiin myös, että miten se sitten vaikuttaa. Nämä on näytetty myös eilisessä tai toissapäiväisessä mallinnuswebinaarissa. Tässä on 2 diaa siitä. Eli tässä on erilaisia ikäryhmiä kokeiltiin, että mikä voisi olla sopiva ikäraja. Ja ylärivi on se, että adenovirusrokotteita ei käytetä ollenkaan. Ja sitten yläkuvassa on se, että epidemia jatkuu näin kuin se on. Ja alaosassa on, että tulee korkeampi epidemia, että noin 50% enemmän kontakteja tulee. Ja nyt jos katsotaan tuolta ensin noin viimeiset sarakkeet, eli kuolemat, se ylhäällä, jos nykytrendi jatkuu, niin näillä ei ole mitään eroa kuolemissa. Että se pieni myöhästyminen ei ehdi aiheuttaa tavallaan lisätautitaakkaa. Tehohoitoja, siinä on ihan maksimissaan 1, tulee lisää. Erikoissairaanhoitoja, siinä taitaa olla 8-9 ja tapauksia hiukan enemmän. Mutta tosiaan nämäkin erot vaan toteutu sillä, että toinen vaihtoehto olisi, että kaikki ihmiset ottaisivat sen adenovirusrokotteen niin kuin on suositeltu. Ja tosiaan hyvin pieniä eroja. Kuolemissa ei eroja tosiaan ollenkaan noissa elinvuosissa tulee viimeisessä on hiukan eroa, koska siellä nämä kuolemat on desimaalista, niissä on desimaaleja, kun ne tulee sieltä mallista. Ja korkeammalla epidemialla myös hyvin pieniä eroja. Eli tämä on se tausta. Ja sitten vielä tätä on verrattu nyt tämän äsken kuvatun verihyytymäriskin kanssa. Eli nyt nämä 3 viimeistä saraketta on, että jos tämän verihyytymän yleisyys on 3/100 000, 2/100 000 tai 1/100 000, niin sitten näillä erilaisilla ohjelmilla tulisi näin monta näitä vakavia verihyytymiä. Et esimerkiksi tuossa alimmassa tulisi 18,7 verihyytymää, että kaikki varmaan on sitä mieltä, että tämmöinen rokote ei todellakaan enää menisi kaupaksi, että jos tässä kuolleisuus on 1/4 tai 1/2, niin tämmöinen ohjelma vaan ei olisi tullut kyseeseen. Ja tässä on vielä tästä samasta asiasta sillä tavalla kuvattuna, että me on otettu EMAlta, eli Euroopan lääkeviranomaiselta, nyt sitten heidän riskitietonsa, eli täällä oikealla nämä vaaleanpunaiset on verihyytymien todennäköisyyksiä per 100 000 annosta ikäryhmittäin, ja vasemmalla on sitten siniset on sairaalahoitoja, oranssit tehohoitoja ja kellertävät kuolemia, eli tästäkin voi nähdä, nämä asteikot on aivan samat, eli nämä verihyytymät alkaisivat olla jo paljon yleisempiä kuin nämä sairaalahoidot tai tehohoidot esimerkiksi. Yhteenveto näistä voisi olla, että tämä Suomen alentunut ilmaantuvuus ja muiden rokotteiden suuret saapumiserät tai saapumismäärät, ne on johtaneet siihen, että tästä adenovirusrokotteiden rajoittamisen viive rokottamiseen on pieni, eikä se vaikuta oikeastaan koronatautitaakkaan. Ja tartuntojen kannalta tärkeimmät ryhmät on meillä vielä rokottamatta, että rokotukset eivät vielä estä näitä uusia nousuvaiheita, oli ne sitten minkä tahansa viruksen aiheuttamia, oli se variantti tai tavallinen virus. Rokotteet suojaa ikääntyneitä ja riskiryhmiin kuuluvia noin 60-98%, vähän riippuen siitä, puhutaanko vakavasta taudista, jota suojataan
jossa suoja on parempi, tai lievestä taudista, jossa suoja on hiukan heikempi. Ja lisäksi, että puhutaanko ikääntyneistä, kuinka ikääntyneistä puhutaan, tai puhutaanko perussairaista, tai sitten ihan immuunipuutteisista perussairaista, joille rokote toimii sitten valitettavasti vielä vähän huonommin. No sitten mulla oli tässä vielä muutama muu kysymys, mitkä mä olin laittanut ylös, mitä mä olin saanut tänne näistä kysymyksistä. Eli yksi oli, että johtuvatko kaikki rokotehaitat nimenomaan piikittämisestä ja miksi rokotetta ei voi antaa nenäsumutteena. No, rokotteista osa johtuu siitä pistotapahtumasta ja osa siitä pistettävästä aineesta aina. Ja tätä voidaan antaa nenään todennäköisesti, niitä rokotteitahan on kehitteillä, mutta nenään annettavilla rokotteillakin voi olla haittavaikutuksia. Niistä voi tulla myös siitä tavallaan siitä antotavasta, nenän limakalvojen ärsytystä esimerkiksi, ja sitten siitä aineesta, että esimerkiksi kuumetta ja muuta voi tulla ihan samalla lailla niistä rokotteista. No sitten, milloin lasten rokottaminen voidaan aloittaa, onko rokotteita tutkittu? Niin Pfizerin rokotettahan on tutkittu jo 12-15-vuotiailla, ja itse asiassa heillä se rokotevaste vastaan näiden tuotanto oli parempi kuin sitten tätä hiukan vanhemmilla, eli 16 vuodesta ikää ylöspäin. Tämä on hyvin tuttu ilmiö jostain muistakin rokotteista. Lisää näitä tuloksia on tulossa, ja pelkät nämä immunologiset vasteet ei riitä, vaan lapsilla tehdään omaa tutkimusta. Ja kun toi Hanna pääsee linjoille, niin kysytään sitten Hannalta vähän lisää tästä, miten ne ihan uusimmat aikataulut on. No sitten, mitä varontoimenpiteitä pitää huomioida, kun on saanut rokotteen? No se käsi kipeytyy suurella osalla meistä. Ja se saattaa kipeytyä hiukan enemmän, jos sitä oikein paljon sitä kättä käyttää. Eli se on paljon verenkiertoa sitten, kun sillä jotakin klapipinoa tehdään samana iltana. Mutta mitään suurta merkitystä liikunnalla tai saunomisella tai muilla tässä ei ole. Voi ottaa särkylääkettä, jos särkee muista syistä. Tai sitten siitä, että jos sitä rokotte haittaa, on sellainen, että särkee vaikka päätä. Mutta sitten, jos tätä esimerkiksi lämpöilyä ja päänsärkyä ja huono olo jatkuu, niin sitten kannattaa muistaa, että se koronainfektiokin on mahdollinen. Ja suojahan on parhaimmillaan sitten vasta noin 3 viikkoa rokoteannoksen saamisesta. Eli siinä ensimmäisenä viikkona rokotteen jälkeen ei sitä rokotesuojaa oikeastaan ole. Et silloin on ihan vielä yhtä altis saamaan koronainfektion kuin semmoinen, joka ei ole rokotettu. Ja tässä olikin nämä mun diani. Hyvä, kiitos Tuijalle. Ja tässä viimeisenä diana vielä hyvä muistutus tästä vapun vietosta. Eli THL suosittelee edelleen viettämään vappua omalla ydinporukalla, omassa kuplassa, rauhalliseen tapaan. Mutta sitten meillä pitäisi olla linjoilla ylilääkäri Hanna Nohynek. Saadaanko Hannaan yhteys? Täällä ollaan. Loistavaa. Ja nyt näkyy täällä kuvakin. Näkyykö kuva myös lähetyksessä? Näkyy hyvin, eli Hanna, ole hyvä ja aloita. Hyvää iltapäivää kaikille ja pahoittelen, että on myöhässä. Onko mun slaidini siellä teillä vai näytäkö niitä tästä omasta? Toive oli, että jos voit jakaa siitä omalta ruudulta. No niin, tehdään niin tosiaan. Katsotaan. Paljon oli kysymyksiä rokotteiden tehosta ja tehokkuudesta ja turvallisuudesta, vähän niin kuin silloin 2 viikkoa sittenkin, ja Tuija on näistä jo teidän kanssa keskustellut, mutta kertaan nyt sitä, että mitä me näistä rokotteiden turvallisuudesta tiedetään. Hanna, semmoinen pieni keskeytys, että jako ei vielä näy ainakaan täällä. Näkyykö nyt? Odotapas. Otetaan vielä uudestaan, josko nyt ryhtyy näkemään. No nyt näkyy. No niin, hyvä. Kiitos. Eli tehoista ja tehokkuudesta ja turvallisuudesta oli paljon kysymyksiä. Ja kerrataan vielä, että minkälaisia nämä Suomessa olevien rokotteiden turvallisuus on. RNA-rokotteilla ne tyypilliset oireet rokottamisen jälkeen on se pistospaikan
oireet, paikalliset punotukset, turvotukset, kuumotukset ja kuumereaktio on hyvin yleinen, samaten lihastärky ja väsymys. Ja nämä on yleensä voimakkaampia sen toisen annoksen jälkeen. Ja se, mitä on harvinaisia vakavia haittoja, niin on tämmöinen vakava allerginen reaktio, joka on 1/100 000 rokotettua. Modernan RNA-rokotteella, niin sillä on hyvin samanlainen tämä profiili. Se on myöskin tämmöinen RNA-rokote, lipidipallukkaan laitettu, ja sitten se toimii hyvin samalla tavalla, ja vakava allerginen reaktio on myös siinä noin 1/100 000, niin se mitä on nähty. No sitten nämä adenovirusvektorirokotteet, joita meillä on käytössä AstraZeneca, ja meille on tulollaan tämä Janssenin tai Johnson & Johnsonin rokote, niin niissä on hyvin samanlaisia nämä rokottamisen jälkeen tulevat oireet, pistospaikan kipu, kuume, lihassärky, väsymys, ja nämä on ensimmäisen annoksen kohdalla voimakkaita, mutta sitten toisen annoksen jälkeen ne on huomattavasti lievempiä. Et siinä mielessä nämä kaksi rokotetta eroaa toinen toisistaan. Adenovirusvektorirokotteilla on nähty veren hyytymisen häiriötä. Se on tämmöinen ei mikään tavallinen tulppa, vaan sellainen hyytymishäiriö, jossa nähdään myöskin verihiutaleiden alhaisuutta. Ja tätä on keskimäärin 1/100 000 rokotettua havaittu. Maasta toiseen se hiukan vaihtelee ne määrät niin, että Tanskassa ja Norjassa on nähty jopa 1/40 000. Mutta keskimäärin Euroopan unionin maissa noin 1/100 000. Ja samanlainen haittareaktio on nähty myöskin tässä Johnson & Johnsonin rokotteessa. Kuinka paljon se on, siitä meillä on tietoja lähinnä Yhdysvalloista, ja me odotetaan nyt Euroopan lääkeviranomaisen arviota siitä ja sen käytöstä sitten täällä Euroopassa. Näistä haitoistahan kuka tahansa rokotettu itse tai hänen omaisensa tai häntä hoitanut terveydenhuollon ammattilainen voi ilmoittaa. Ja Fimea on se, joka Suomessa seuraa tätä rokotteiden haittoja, ja sinne ne lähetetään. Ja Fimea pitää yllä tämmöistä rokotushaittojen ilmoitusta, ilmoitusten seurantajärjestelmää, ja siitä heidän verkkosivuillaan, joista tämä on kuvakaappaus, niin sieltä näkee, että yhteensä ilmoituksia on tullut 27. päivään mennessä niin 1669, ja niistä vakavia oli 818. He on kertoneet meille, että he nimenomaan näitä vakavia tarkistaa hyvin nopeasti, mutta että näissä ei-vakavissa, niin niiden tarkistukseen voi mennä aikaa sen vuoksi, että näitä on tullut nyt niin paljon. Mutta että kaikki vakavat signaalit havaitaan ja niihin reagoidaan, ja niitä tutkitaan tarkemmin, kuten esimerkiksi nyt tämä TTS, tämä hyytymishäiriö, niin siitä on suomalaiset tutkimukset käynnissä, ja varmaan kohta niistä saadaan tarkempaa tietoa. No, näitä kysymyksiä teiltä oli, että mikä on tämä adenovirusvektorirokotteen turvallisuus, että miten adenovirusvektorirokotteita voivat olla turvallisia yli 65-vuotiaille, ja onko tutkimusta kertynyt tarpeeksi, ja miksi AstraZenecan raja on asetettu just 65-vuotiaille. Ja sitten toinen kysymys oli, että voinko saada halutessani AstraZenecan rokotteen, vaikka olen alle 65-vuotias. Ja tästä Tuija äsken näytti teille tätä samaista slaidia. Ja tässä todellakin on kysymys tästä hyödyn ja haitan välisestä suhteesta. Että jos me katsotaan nyt näitä EMAn turvallisuusryhmän katsauksen valossa näitä hyytymähäiriöitä, jotka on tuolla oikealla puolella, ja sitten verrataan sitä, että kuinka paljon suomalaisilla eri ikäisillä niin nähdään sitten koronarokottamisen jälkeen estettyä tautia, niin tässä hyödyn ja haitan suhteessa niin pitää olla sellainen realistinen arvio siitä, että ne rokotteet, mitä me annetaan, että ne on riittävän turvallisia sille kohderyhmälle suhteessa siihen tautiin, mitä me niillä rokotteilla pystytään estämään. Ja tästä, jos nyt sitten katsotaan, että missä kohtaa tämmöisten vakavien tehohoitosten tai kuolemaan johtavien tautien ilmaantuvuus nousee, se nousee iän funktiona,
ja mihin kohtaan sitten laitetaan se raja, missä ajatellaan, että rokottamisella saadaan enemmän hyötyä kuin haittaa, niin kansallinen rokotusasiantuntijaryhmä ja THL on arvioineet, että se on tässä 65 kohdalla, että siitä ylöspäin, niin vaikka näitä TTS-tapahtumia olisi näissä vanhemmissa ikäryhmissä, niin kuitenkin niiden riski on huomattavasti pienempi suhteessa sitten näihin vakaviin tapahtumiin, kuolemiin ja tehohoitoihin, mitä tämän ikäisillä pystytään ehkäisemään. Ja tähän analyysiin, riskianalyysiin tämä 65 vuoden raja meillä nojaa, ja niin kuin Ruotsissakin nojaa. No sitten voisiko ihminen itse, joka niin kuin tietää tämän asian, niin voisiko hän kuitenkin sitten, sanotaan, että hän on 30-vuotias ja haluaa lähteä matkalle ja matkakohde vaatii rokotustodistuksen, niin voisiko hän sitten omalla suostumuksellaan ottaa tämän rokotteen, niin tässä on käyty neuvonpitoa STM:n juristien kanssa, ja se vastaus on niin, että jos on tämmöinen suositus, että ei suositella sitä tämän riskisuhteen vuoksi niin tätä nuoremmille, niin silloin ihminen, joka sitten omalla valinnallaan sen ottaisi, niin ei ole enää vakuutuksen piirissä, sen kansallisen vakuutuksen piirissä, mikä meillä tästä rokotteesta on. Eli tämä on se syy, minkä vuoksi tällä hetkellä niin emme voi niin kuin ajatella, että ihminen omalla vastuullaan sen sitten ottaisi noissa nuoremmissa ikäryhmissä, jos hän sitten saa tämän tämmöisen harvinaisen verihyytymän ja sitä kautta joko kuolisi tai saisi vakavan pysyvän haitan, niin tämmöisiä sitten tämä meidän kansallinen vakuutusturva ei sitten korvaa. Ja tämä tekee tämän niin hankalaksi, tämän tämmöisen yksilöllisen päätöksenteon. Tämä on tämänhetkinen näkemys asiasta. No, sitten johtopäätöksiä. Nämä Tuija äsken kävikin teidän kanssa läpi, että en siihen muuten puutu kuin se, että jos meidän epidemiatilanne nousisi tässä, että tämä hyvä suunta, mikä nyt on, niin jos se kääntyisikin sitten pahaksi, niin sitten tietysti tuo hyöty-haittasuhde, niin se ilman muuta siitä paranisi, ja silloin voitaisiin uudestaan miettiä, että onko se 65 ikävuoden raja järkevä vai pitäisikö sitä laittaa alaspäin. Ja näinhän monessa maassa on tehty, koska heidän epidemia on niin paljon pahempi, että siellä kuoleman riski ja vakavan taudin riski on hyvin paljon suurempi kuin mitä se täällä meillä Suomessa on, missä on epidemia hyvin rauhallisessa vaiheessa. No, sitten on kysytty sitä, että miten jatketaan, jos on saanut ensimmäisen annoksen AstraZeneca-rokotetta. Ja GRARin ja THL:n arvion mukaan, niin se toinen rokotussarjan annos voidaan antaa 65 vuotta täyttäneelle, ja se juuri johtuu tuosta hyödyn ja haitan analyysistä. Ja mikäli toisen rokoteannoksen anto tulee ajankohtaiseksi alle 65-vuotiaille lähiviikkojen kuluessa, voidaan käyttää muita koronavirusrokotteita, eli tätä Comirnatia ja Modernaa. Tutkimustietoa eri rokotteiden ristiinkäytöstä, sitä kertyy parhaillaan. Meidän perustelu, miksi me tätä suositellaan, on tämä varovaisuusperiaate. Siinä on oletettu tämä biologinen mekanismi, että siinä hyytymishäiriössä niin ihminen muodostaa vasta-aineita omaa elimistöä kohtaan, että se olisi tämmöinen autoimmuuni tai immuunireaktio. Ja sen vuoksi niin on ajatus, että jos hänet on altistettu tuolla rokotteella ensimmäisen kerran, niin toisella kerralla voisi ajatella, että se jopa olisi vahvempi sitten tämä immuunireaktio. Tästä näyttöä on kertymässä, sitä ei vielä voida sanoa, että juuri näin todellakin tapahtuu, mutta että tutkimustyö on siitä kesken ja tuumme siitä saamaan lisää tietoa. No, onko tämä turvallista sitten antaa näitä rokotteita samalle ihmiselle, adenovirusvektoria, RNA-rokotteet, onko tästä tehty riittävästi tutkimusta, ja tätä meiltä on paljon kysytty. Ja jos nyt ajattelee, että mitenkä nämä rokotteet vaikuttaa, mihinkä se suoja, sen rokotteen antama suoja perustuu, niin jos katsotaan tätä RNA-rokotetta, siinähän viedään sen rasvapartikkelin sisällä se perimän pätkä, joka sitten siellä ihmisen lihassolussa niin ryhtyy muodostamaan tätä pintaproteiinia, sitä piikkiproteiinia,
ja ihmisen elimistö muodostaa sitä kohtaan sitten vasta-aineita. Ja tämä on näillä adenovirusvektorirokotteilla hyvin, hyvin samanlainen tämä periaate. Eli siinä se adenovirusvektorin liitetty perimänpätkä, kun se pääsee ihmisen soluun, niin sekin alkaa muodostamaan sitten sitä pintaproteiinia, jota vastaan ihmisen elimistö muodostaa niitä vasta-aineita ja sitten näitä immuunisoluja. Eli tältä pohjalta me ajatellaan, että nämä vaikutusmekanismit on niin samanlaisia, se proteiinipätkä, mikä sieltä syntetisoituu, mitä vastaan ihminen sitä suojaa muodostaa, on niin samanlainen. Eli tässä tämä yhteiskäytön niin kuin biologinen peruste on tässä, ja tältä pohjalta ajatellaan, että voi antaa ensin AstraZenecaa ja sitten RNA-rokotetta, että ne potentioi toistensa vaikutusta myönteisellä tavalla. No, sitten on kysytty sitä, että miten voidaan olla vakuuttuneita uusien rokotteiden pitkäaikaisturvallisuudessa, kun niitä ei ole ehditty tutkia niin kauan. Ja näissä ennen myyntiluvan saamista niin tutkimus etenee vaiheittain, faasi 1 ja 2 ja 3, ja niissä on sitten eri määrä henkilöitä, taas faasi 1:ssä 80 ja sitten faasi 2:ssa noin 1000 ja sitten faasi 3:ssa tehotutkimuksessa jo puhutaan 10 000:sista. Ja on ilman muuta selvää, että jos me puhutaan hyvin harvinaisesta haitasta, niin se ei välttämättä tule esille vielä tässä vaiheessa, koska siinä tarvitaan useita 10 000, jopa 100 000 henkilöitä, että se riski tulee esille. Ja sen vuoksi me tarvitaan tätä myyntiluvan jälkeistä tutkimusta. Ne on erilaisia epidemiologisia tutkimuksia, joita me voidaan tehdä rekistereiden kautta yhdistämällä rekistereitä tai tekemällä sitten ihan aktiivista tutkimusta seuraamalla väestöä. Ja on toki niin, että harvinainen haitta niin tulee sitten täällä esille just näiden haittasignaalien kautta, esimerkiksi niin kuin tämä verihyytymähäiriö. Mutta muistuttaisin sitä, että valtaosa näistä rokotehaitoista kuitenkin tulee esille noin 6 viikon kuluttua rokottamisesta. Eli iso osa niistä saadaan selville jo tässä hyvin varhaisessa vaiheessa, ja on äärimmäisen harvinaista se, että sitten tulisi useiden kuukausien tai vuosien kuluttua jotain semmoista, jota ei oltaisi nähty tässä kohtuullisen pian tämän myyntiluvan saamisen jälkeen, kun riittävän suuri määrä ihmisiä rokotetaan riittävän monessa maassa. Mutta on toki totta, että kaikkia asioita ei saada selville tässä ennen myyntilupaa tehdyissä tutkimuksissa. No, sitten näitä kysymyksiä, että kuinka tehokkaita ne koronarokotteet on, niin siinä aina muistutaan sitä, että me puhutaan siis tästä yhtälöstä, että 1-riskisuhde tarkoittaa sitä, että kuinka suuri se riski on rokotetuilla ja verrataan sitä rokottamattomiin. Niin tämän suhdeluvun lisäksi teidän pitäisi aina kysyä itseltänne, että koska on tutkittu tämä, missä se on tutkittu, missä maissa, missä väestössä, keitä siellä on tutkittu siinä väestössä, että minkä ikäisiä ne on, onko siinä riittävästi nuoria ihmisiä tai riittävästi vanhoja ihmisiä, ja onko tutkittu sit siihen aikaan, että siellä on just nämä tällä hetkellä vallitsevat virukset myöskin havaittu. Ja millä tavalla on tutkittu? Onko siinä katsottu sairaita ihmisiä vai tämmöisiä lieväoireisia ihmisiä? Millä tavalla se on tutkittu, PCR-testillä vai vasta-aineilla vai millä tavalla? Mikä siinä tehomittarina on ollut, mikä se on tapausmääritelmä on ollut? Ja tosiaan mikä se vallitseva virustyyppi on ollut? Koska kaikki nämä asiat vaikuttaa niihin yksittäisiin teholukuihin, mitä sitten lääketieteellisissä julkaisuissa on tai joita me sitten siellä THL:n sivuilla referoidaan. No, te olette kysynyt sitä, että onko rokotteiden välillä eroa tämän suojatehon osalta, ja usein ajatellaan, että RNA-rokotteet on tehokkaampia kuin adenovirusvektorirokotteet. Onko tälle sitten tietopohjaa? Ja periaatteena taas se, että Suomessa käytössä olevilla koronarokotteilla niillä on erinomainen teho vakavaa tautia vastaan. Ne on 90 ja jopa 100%, tämmöisiä lukuja on nähty. Ja niillä on hyvä teho lievempääkin tautia ja infektiota vastaan, 60 ja 80% luvuissa pyöritään.
Mutta sitten nämä virusmuunnokset saattaa muuttaa tilannetta sekä RNA- että adenovirusvektorirokotteiden osalta. Ja ensimmäinen viestihän siitä saatiin tuolta Etelä-Afrikasta, jossa kun tutkittiin nuoria ihmisiä, jotka harvoin sairastuu vakavaan tautiin, niin nähtiin, että heillä se rokotteen teho oli vain 10% luokkaa tätä Etelä-Afrikan varianttia vastaan tällä adenovirusvektorirokotteella. Ja se oli tietysti tämmöinen hälytysmerkki siitä, että täytyy ryhtyä räätälöimään näitä rokotteita paremmin vastaamaan virusmuunnoksia ainakin lievän taudin osalta, mutta hyviä uutisia tästä tutkimuksesta sitten oli se, että itse asiassa niin kun tutkittiin niiden vasta-aineita, tutkittiin niiden niin kun solusitoisen immuniteetin mittareita, erilaisia T-soluja ja muita, niin nähtiin, että itse asiassa siellä ei ollutkaan sitten tapahtunut sellaisia muutoksia. Ja tästä voitiin vetää se johtopäätös, että nämä rokotteet todennäköisesti suojaa lähes yhtä hyvin vakavalta taudilta. No me ollaan sitten katsottu näitä tehotutkimustuloksia eri koronarokotteilla ja me ollaan katsottu oireista tautia, ne on tässä punaisella, ja sitten me ollaan katsottu myöskin oireetonta tautia, tarkoittaa sitä, että rokotettujen ja rokottamattomien keskuudessa on otettu nenänielunäytteitä ja katsottu, että kuinka moni sieltä on positiivinen. On itse asiassa nähty niin kuin tässä Moderna-rokotteella, että itse asiassa tällä rokotteella on tehoa myöskin tämmöistä oireetonta tautia vastaan. Ja sehän on hirveän hyvä tieto siitä, että tällä me pystytään estämään infektioita ja estämään niitä tartuntaketjuja, kun nämä rokotetut ei sitten enää samalla tavalla kanna sitä virusta tai ainakaan siinä määrin omassa nenänielussaan. Kaiken kaikkiaan tästä voisit katsoa sen, että tässä tehotutkimusvaiheessa, kun ollaan siinä kolmen viikon jälkeen tarkasteltu, siis viikon jälkeen tarkasteltu kahden annoksen tehoa, niin ollaan hyvin korkeissa lukemissa. Näissä adenovirusvektorirokotteissa ei ehkä ihan niin korkeissa lukemissa, mutta sitten kun me katsotaan pitkässä juoksussa näitä asioita, miten se suoja syntyy ja kuinka se suoja kestää, mikä oli myös yksi kysymys, jota te olitte lähettänyt etukäteen, eli kuinka nopeasti adenovirusvektorilla verrattuna sitten RNA-rokotteilla, kuinka kauan se suoja sitten kestää. Ja sitä voidaan katsoa sitten näistä tämmöisistä, näiden virallinen nimi on Kaplan-Meier-kurva, mutta jos katsotaan tätä rauhassa yhdessä, niin tästä voitte nähdä, että täällä on se aika sen jälkeen, täällä on se aika sen jälkeen, kun on saatu se rokote, ja täällä on sitten nämä tapaukset, kuinka paljon tapauksia on tullut lumeryhmässä ja kuinka paljon tapauksia on sitten rokotusryhmässä. Ja näette, että esimerkiksi tällä BioNTech Pfizerin rokotteella, jos katsotaan tuosta suurennetusta kuvasta, niin jo täällä päivänä 11 rokotusannoksen jälkeen, niin siellä ryhdytään näkemään jo sitä suojatehoa. Että selvästi lumerokotetta saaneilla, niin niillä tulee tautia enemmän kuin niillä, jotka on saaneet rokotteen. Ja tämä ajassa sitten vielä vaan kasvaa toi ero. Jos me katsotaan nyt sitten AstraZenecan rokotetta, täällä oli kaksi erilaista ryhmää. Toiset sai tämmöistä myöskin alempaa annosta ja toinen sai standardiannosta, niin täällä näette, että tämä ero tulee hiukan hitaammin tuolta. Se tulee siellä noin 3 viikon kohdalla, kun ryhdytään näkemään sitä rokotteen tehoa. Ja jos me katsotaan semmoisia, jotka oli saanut vain sitä standardiannosta, niin täällä se tulee tosiaan siellä vähän kolmen viikon jälkeen, jossain 4 viikon kohdalla, kun tätä eroa selvästi nähdään. Ja tämä on osaltaan ollut sitten vaikuttamassa siihen, että kuinka pian sitten sitä toista annosta suositellaan, että selvästi tämän AstraZenecan adenovirusvektorirokotteen suojateho se kypsyy jotenkin hitaammin, ja siinähän se toisen annoksen suositus on sitten sieltä vasta 4. viikosta eteenpäin sinne 12 viikkoon, ja Suomessahan me käytetään sitä 12 viikkoa tällä hetkellä. No, minkälainen tämä teho sitten on ensimmäisen ja toisen annoksen jälkeen, kun katsotaan näitä sairaalahoitoisia tauteja? Tässä on ihan tuore julkaisu eiliseltä päivältä Yhdysvalloista, jossa oli tehty tämmöinen tapausverrokkitutkimus, jossa oli 417 sairastanutta, jossa 187 oli koronapositiivinen, oli tammikuusta maaliskuuhun. Ja kun näitä tapauksia sitten verrattiin niihin ei-tapauksiin, niin katsotaan täältä, tästä näette sen tehon, rokotteen tehon tuonne 0-100.
niin nähdään, että ensimmäisen annoksen jälkeen, kun oli alle 4 viikkoa siitä rokotteen saamisesta siihen taudin oireiden alkuun, niin eipä sitä tehoa juuri ollut. Tässä tietysti täytyy ottaa huomioon se, että tuo tautikin sen itäminen kestää jonkin verran aikaa, eikä voida ajatella, että semmoista tautia, joka oli jo itämässä, ettei sitä hirveästi rokotuksella pysty auttamaan. Mutta jos oli sitten saanut yhden annoksen, niin silloin se teho oli jo täällä 60% luokassa. Tässä on yhdistetty ne, jotka oli saanut yhden tai kaksi annosta, niin ollaan jo tuolla 75% tehossa. Ja ne, jotka oli saanut sitten kaikki kaksi annostaan, niin ollaan tuolla jo yli 90% tehossa. Että kyllä ainakin nämä RNA-rokotteet on sairaalahoitoista infektiota vastaan äärimmäisen tehokkaita. Ja että suojatehoa voidaan odottaa jo tuon yhden annoksen jälkeen. Tässä oli varmaan kaikki, mitä mä olin nyt etukäteen valmistanut teille teidän kysymysten pohjalla, mutta Tuija ja minä mielellään vastataan sitten lisäkysymyksiin, Marko, jos sä niitä meille sieltä nostat. Hyvä. Kiitoksia molemmille kattavista esityksistä. Tosiaan kysymyksiä tuli se 1300, eli vaikka tässä esityksissä vastasitte niistä moneen, niin vielä on paljon kysymyksiä myös jäljellä, ja voitte siis vastata kumpi tahansa, että tekniikka poimii sitten sen henkilön ruudulle, joka puhumaan aloittaa. Mutta aloitetaan näistä koronarokotusten järjestämiseen ja rokotusjärjestykseen liittyvistä kysymyksistä. Katsoja kiinnostaa kovasti, että mistä voi tiedostella, milloin on oma rokotusvuoro, tai se, että kuuluuko johonkin tiettyyn riskiryhmään, ja mitä tapahtuu, jollei sitten syystä tai toisesta pääse ottamaan sitä rokotetta juuri silloin, kun se oma vuoro tulee, eli menettääkö vuoronsa. Jos mä vastaan täältä siihen, että mistä saa tietää, niin Suomessahan on kuntien vastuulla rokottaminen, eli kunnat kertoo, että koska on tietyn ikäisen tai lääketieteeseen riskiryhmään kuuluvan rokotusvuoro. Että se kannattaa kysyä sieltä omalta terveysasemalta. Monet kunnathan ilmoittaa näitä verkossa ja ilmoittaa paikallislehdissä, että sieltä se saa tietää tai sitten ihan soittaa ja kysyy. Mutta se, että miten tietää, että kuuluuko johon riskiryhmään, Tuija, joka olet näitä riskiryhmäanalyysejä tehnyt, niin kertoisitko sinä? No, meidän THL-verkkosivuillahan olisi aika kattavasti tietoa tästä. Siellä on tavallaan niin kuin kansalaisille sillä tavalla, että ne on kyllä täysin ymmärrettävissä kaikkien. Ja sitten siellä on vähän vaikeammalla tasollakin. Sitten siellä puhutaan lisää tietoja kaikenlaisista sairauksista. Että se on oikeastaan. Mutta tällä hetkellä me rokotetaan varmaan sitä riskiryhmä kakkosta eniten, ja siellä suuria ryhmiä on esimerkiksi erilaiset vakavammat sydäntaudit ja sitten astmaatikkoja, jos ei ole vielä ehditty rokottaa, niin nyt kaikki lääkkeellä hoidettavat astmaatikot olisi aika mennä. Ja sitten siellä on ykköstyypin diabeetikot, kakkostyyppi on jo mennyt, ja sitten on tiettyjä mielenterveyslääkkeitä tai mielenterveyssairauksiin liittyviä lääkkeitä, jotka on mainittu siellä. Että kyllä näitä ryhmiä vielä on aika paljon ja kannattaa sieltä katsoa. Varmaan myös siinä tilanteessa, kun sitä aikaa tilaa, niin voi sieltä terveyskeskuksesta hiukan kysyä neuvoa. Kiitos, ja sen voi varmaan todeta tähän vielä jatkoksi, että ilman rokotetta ei jää. Eli jos vuoro on ollut aikaisemmin, niin rokotteen voi mennä hakemaan myös vielä nyt. Joo, ilman muuta. Ja sitten tuossa esityksessäkin viittasitte paljon näihin eri rokotteisiin, niin ihmisiä kiinnostaa, että saako tietää jo rokotusta varatessaan, että mitä rokotetta tullaan antamaan? Se on meidän suositus, että sitä kerrotaan etukäteen, ettei tule sitten yllätystä paikan päällä, että saakin jotain toista rokotetta. Että se on meidän suositus ollut kunnille, ja he toivottavasti sitä myöskin noudattaa. Mutta tällä hetkellä ne laajimmat rokotukset on jo siirtynyt alle 65-vuotiaisiin, ja siellä meillä on käytössä kaksi hyvin toisiaan vastaavaa rokotetta tällä hetkellä. Niitä molemmat on niitä RNA-rokotteita, eli ei oikeastaan varmaan ole kauhean suurta merkitystä ainakaan suojan tai turvallisuuden kannalta, kumman sieltä saa.
No, tämä rokotteiden antamistahti puhututtaa myös paljon. Osaatteko ottaa kantaa siihen, että miksi rokotusten edistymisessä on niin suurta vaihtelua eri alueiden välillä? No, siis mehän lähetetään kunnille tai sairaanhoitopiireihin niitä rokotteita suhteessa siihen väestömäärään, mitä heillä on. Ja nyt sitten tuli myöskin voimaan se alueellinen lähettäminen ensi kuusta lähtien, että jos alueella on yli 100 per 100 000 tämä koronan ilmaantuvuus, niin silloin he saa jonkin verran enemmän. Mutta siihen alkuun on vaikuttanut se, että väestöpohjaisuuden lisäksi niin oli kysymys siitä, että kuinka paljon sellaisia terveydenhuollon ammattilaisia on, jotka kuuluu näihin kriittisiin ryhmiin tai jotka hoitaa koronapotilaita tai on niiden koronapotilaiden diagnostiikassa mukana. Ja ne lukumäärät on vaihdellut jonkin verran alueesta toiseen, että niitä on tullut niin kuin alussa hiukan vauhti erilaisuutta eri alueisiin. Mutta näiden pitäisi olla tasaantumassa nyt tästä eteenpäin. Ja semmoinen voi myös vaikuttaa, että mehän ei ihan tarkkaan tiedetä näiden riskiryhmien kokoa. Ja sitten osa näistä riskiryhmistä menee päällekkäin. Et samalla ihmisellä voi olla vaikka se kakkostyypin sokeritauti ja sitten joku sydäntauti. Ja hän on sitten tullut jo rokotetuksi siinä ryhmässä yksi ja ei ole nyt siinä ryhmässä kaksi. Ja kyllä me tiedetään Suomessa, että näiden kansansairauksien yleisyydessä on jonkin verran eroja. Ja varmasti myös tuo väestön ikärakenne vaikuttaa siihen, että nyt kovasti kysellään tätä pääkaupunkiseutua, että miten täällä niin kovasti rokotellaan ja edistytään, niin se voi olla, että täällä on keskimääräistä nuorempi väestö, ja silloin voi olla näitä riskiryhmäläisiäkin hiukan vähemmän, ja sen takia on päästy etenemään. Hyvä. Siirrytään sitten aiheessa eteenpäin. Eli ihmisiä kiinnostaa myös se, että voiko sen rokotteen saada muualta kuin omasta kotikunnasta. Eli voiko rokotteen saada naapurikunnasta, jos rokotukset etenevät siellä nopeammin tai jos siellä on tarjolla haluamaani rokotetta? No, siis suositus on ollut se, että otetaan se rokote omassa kotikunnassa, mutta et sitten jos on esimerkiksi töissä jollain toisella paikkakunnalla tai jos on sitten saamassa toista annosta kesällä, kun on mökkipaikkakunnalla, niin toivotaan, että siinä olisi joustavuutta, mutta se, että voisi niin kuin tavallaan etuilla mennä toisen kunnan alueelle, niin sitä me emme suosittele. Hyvä. No tähän vielä jatkoksi tämmöinen, että jos on saanut sen ensimmäisen rokotteen jossain toisessa EU-maassa, esimerkiksi opiskelun vuoksi, niin voiko sen kakkosannoksen saada sitten Suomessa tai toisinpäin? Sen voi saada Suomessa silloin, jos on kysymys sellaisesta rokotteesta, mitä meillä on. Ja nyt maailmallahan on paljon muitakin rokotteita, mitä Suomessa ei ole, että sitten täytyy katsoa, että mikä se optimaalinen annosväli on ja mikä olisi se järkevä seuraava rokotte. Ja tämmöisiä on kysytty Sputnikia, joka on adenovirusvektorirokote, tai sitten kysytty näitä kiinalaisia, Sinovacia ja Sinopharmia, että miten sitten jatketaan, pitäisikö aloittaa sarja uudestaan. Vai riittääkö tämä tehosteannos? Ja tähän asti ollaan ajateltu, että tehosteannos riittäisi, että tätä tietoa koko ajan lisääntyy, jonka valossa me voidaan sitten antaa lisää ohjeistusta. Kiitos. Sitten kysymyksiä liittyen näihin riskiryhmiin ja rokotusjärjestykseen. Eli edellisessä THL:n webinaarissa viittasimme siihen, että olisi tehty päätös niiden riskiryhmäläisten lähipiirien rokottamisesta, jotka eivät voi itse saada rokotetta, esimerkiksi riskiryhmiin kuuluvat lapset, niin onko nyt tietoa, että onko tämä priorisointi jo tehty, tai jos ei, niin millä aikataululla tähän asiaan palataan? No näihin lähipiirirokotuksiin Suomessa nyt ei ole ajateltu mentävän. Se on kyllä ihan ymmärrettävää, että sitä kysytään, ja ilmeisesti se on ollut yksi toivetila, mikä meillä on myös ollut, että olisi menty niihin lähipiirirokotuksiin. Kuitenkin nyt, kun rokotteita tulee maahan paljon enemmän, niin nyt se varmaan se pääasia on, että me päästäisiin etenemään tosi nopeasti. Ja sen takia kaikenlaiset riskiryhmät tai pienet lisäryhmät, mitä me oltiin ajateltu, niin niitä nyt ei ole toteutettu, vaan se asetus, mikä meillä on, se valtioneuvoston antama asetus, niin siinä mennään nyt sitten kovaa vauhtia ikäryhmiä alaspäin.
tämmöinen tilanne. Haluaisitko Hanna vielä sanoa myös tähän jotakin? Joo, siis se mitä meiltä on eniten kysytty on juuri nämä syöpää sairastavien lasten lähipiiri, koska siitä kansallinen rokotusasiantuntijaryhmä antoi oman lausuntonsa ja suositteli, että lähipiiri rokotetaan ja minkä vuoksi se sitten asetukseen tullut, niin sitä en osaa sanoa, mutta siellä, niin kuin sanoit Tuija, niin siellä se ei ole ja sen vuoksi meillä ei ole niin kuin valtuuksia suositella sitä. Hyvä. No sitten jos kuuluu näihin jompaan kumpaan riskiryhmiin, ryhmään ykköseen tai kakkoseen, niin pitääkö se riskiryhmään kuuluminen jotenkin todentaa, kun varaa tai menee sinne rokotuspaikalle? No semmoinen tarkoitus ei kyllä ole, että pitäisi siinä ruveta jotakin lappuja esittämään tai näin, että monet paikkakunnat kyllä kerää sitä syytä, että minkä takia kuuluu riskiryhmään esimerkiksi diagnoosia, että kun varaa aikaa, niin siinä on semmoinen, monella on sellainen ruutu, mihin voi sitten kirjoittaa, että kuulun tähän ja tähän riskiryhmään, koska mulla on tämä sairaus. Ja kunnallahan on mahdollisuus tehdä vaikka pistokokeina, katsoa, että ihmiset pääasiassa puhuu totta, mutta kyllä varmasti mä sanoisin, että yleisin järjestelmä on se, että vaan ilmoitetaan, että mä kuulun tähän riskiryhmään ja mä menen. Rokotuksethan toteutuu terveydenhuollossa, että kyllähän se siellä sitten tietysti, että joku on huolissaan, että joku etuilee nyt sitten kovasti, niin kyllä se on hyvin epätodennäköistä, koska ne kaikki terveystiedot on valtaosalla siellä rokotuspaikalla. Hyvä. No sitten meillä on paljon kysymyksiä myös siitä, että mikä rokote sopii kenellekin ja liittyy erityisesti tähän eri rokoteaineiden antamiseen ykkös- ja kakkoskierroksella, niin osaatteko siihen ottaa kantaa, että mihin se perustuu, että on mahdollista vaihtaa sitä rokotetta ykkös- ja kakkosannosten välillä? Mä luulen, että Hanna aika paljon vastasi tuossa luennossaan tähän, vai mitäs mieltä sä olet? Joo, siis yritin ainakin vastata siihen, että se biologinen mekanismi on kuitenkin niin samanlainen, että voidaan ajatella, että aloitetaan Astralla ja sitten jatketaan RNA-rokotteella, että niin kuin se immunologinen vaste on ihan yhtä hyvä ja sitten toisaalta tällä vältetään ne mahdolliset verihyytymishäiriöt, joita on pelätty, että niiden ilmaantuvuus sitten olisi näillä nuoremmilla ikäryhmillä, niin se haitta, mitä me halutaan estää. No sitten meillä on paljon myös ihmisiä, jotka haluaisivat saada sen kakkosrokotteen nopeammin kuin 12 viikon kuluttua, niin voiko tehosterokotteen saada nopeammin, jos haluaakin ottaa tätä AstraZenecaa, siis tilanteessa, missä se ensimmäinen annos on ollut myös tätä samaa? Niin kuin Hanna äsken taisi kertoakin, niin se, että AstraZeneca-rokotetta kaiken kaikkiaan käytettäisiin alle 65-vuotiaalle, niin se on vähän niin kuin nyt pois suljettua tämän vakuutusasiankin takia. Mutta sitten 65-plus-vuotiaille se on mahdollista käyttää siis Astraa. Nyt näissä rokotteissa on semmoinen ero, että Astra-rokote juuri hyötyy siitä pitkästä annosvälistä itse asiassa. Suoja tulee paremmaksi, kun se annosväli on pidempi. Se huomattiin jo heidän tehotutkimuksessa aikanaan. Että oikeastaan Astran annosväliä ei kannattaisi kovasti lähteä lyhentämään ehkä sen suojan takia. Nyt taitaa olla se tilanne, että AstraZeneca-rokotetta on Suomessa ylimäärin, eli silloin sitä sinänsä voisi vähän lyhentää ehkä sitä aikaa, jos se vaan siellä omalla terveysasemalla on mahdollista. Kaiken kaikkiaan tähän pitkään väliin me mentiin sen takia, että rokotetta riittäisi useammalle. Ja sitten kun me ollaan ensimmäisen kerran rokotteet kaikki saatu, tai kaikki halukkaat kun on saaneet, niin sen jälkeen sitten sitä mukaan, kun sitä rokotetta tulee, niin on varmaan todennäköistä, että osa niistä ajoista rupeaa lyhentymään, koska rokotetta kerta kaikkiaan on tarjolla. Ja Pfizerin rokotteessa siitä, vaikka nyt on siitäkin kyllä uutta tietoa, että se ehkä jonkin verran voisi hyödyttää vakavaa tautia vastaan, mutta kun se teho on muutenkin niin hirmu hyvä, niin varmaan mennään sitä lyhempään väliin, kun vaan rokotetta saadaan. Hyvä. No onko sitten näillä koronarokotteilla ja muilla rokotteilla jotain yhteyttä? Eli jos on juuri saanut tai ottanut esimerkiksi jäykkäkouristusrokotteen tai punkkirokotteen, niin pitääkö silloin
pitääkö se huomioida jotenkin koronarokotteiden ottamisessa? No yleisesti rokotteet, jos annetaan ihan yhtä aikaa, niin sitten ja tulee jotain lämpöilyä, niin sitten ei tiedetä, kummasta se tulee. Mutta periaatteessa rokotteita, tämän tyyppisiä rokotteita voi antaa ihan yhtä aikaakin. Ja sitten voi antaa oikeastaan millä aikaväleillä varmaan hyvänsä, ettei sillä ole tässä niin kuin suurta merkitystä. Mutta ei tietenkään ihan siihen samaan käteen nyt kannata pistää tästä toiseen käteen. Hyvä. Mennään aiheessa eteenpäin. Eli raskaana olevien rokottaminen. Mikä on tämän hetken tutkimustieto ja kanta rokotuksesta, koronarokottamisesta raskaana oleville tai raskautta suunnittelevalle? Suositellaanko heille rokotteita? No, jos mä vastaisin tähän kysymykseen, niin se mitä me tiedetään eläinkokeiden perusteella ja tämmöisten laboratoriokokeiden perusteella, niin mikään näistä tämänhetkisistä Suomessa käytettävistä koronarokotteista, niin ne ei aiheuta sikiöepämuodostumia. Ja Yhdysvalloista just tällä viikolla julkaistut tiedot niin kertoo siitä, että jos naiselle on annettu rokote raskauden ensimmäisessä, toisessa tai kolmannessa vaiheessa, niin raskauden kulku on ollut normaali, eli ei ole ollut sitä yhtään odotettua enempää näitä pienten lasten syntymiä tai ennenaikaista synnytystä tai sitten keskenmenoja. Että siitä näkökulmasta niin nämä näyttää ihan hyviltä, turvallisilta rokotteilta. Tietysti se tiedon määrä on vielä aika vähäistä, koska näissä kliinisissä tutkimuksissa, mitä tehdään ennen myyntilupaa, niin niitähän ei koskaan tehdä raskaana olevilla, vaan suljetaan raskaana olevat kokonaan pois. Se tämänhetkinen suositus on se, että jos nainen tekee töitä koronasairastuneiden kanssa tai jos hänellä itsellään on useita lääketieteellisiä riskejä saada vakava koronatauti, niin sitten hänen kanssaan keskustellaan, että olisiko se järkevää, että hän ottaa sen rokotteen raskaudesta huolimatta ja päädytään sitten yhdessä siihen, että rokotetaan. Tämmöistä hyötyhaitta-analyysiä yksilöllisesti sitten tehdään, mutta semmoinen, mitä esimerkiksi influenssan kohdalla meillä on, että suositellaan kaikille raskaana oleville influenssarokotetta, niin sellaista meillä ei vielä koronarokotteen suhteen ole, mutta että aika näyttää, miten siinä käy. Kiitos, ja meilläkin aika alkaa pikkuhiljaa loppua, eli otetaan tähän vielä viimeinen kysymys. Koronaepidemiasta ja koronarokotteesta on liikkeellä tosi paljon disinformaatiota ja jopa tällaista tietoisesti jaettua väärää tietoa, niin haluaisitteko kommentoida, että mitä THL-tyyppinen asiantuntijaorganisaatio voi tehdä tämän disinformaation kitkemiseksi? No, ehkä justiin tämän tyyppiset webinaarit voi olla hyvä asia, että yritetään kertoa siitä näkemyksestä, mikä meillä täällä on, ja siitä tieteellisestä tiedosta, joka on olemassa. Ja sitten mun mielestä kyllä mediakin tekee paljon työtä, eli on todella hyviä ajankohtaisohjelmia ja juttuja lehdissä siitä, että mikä tämän viruksen perusolemus oikein on ja miten tämä liikkuu eri väestöissä ja miten rokotteet tehoaa. Että kyllä se varmaan tämmöinen tieto ihan on se vasta-ase. Haluatko Hanna täydentää? Joo, mä oon ihan samaa mieltä Tuijan kanssa ja on ollut hirveän tärkeitä myöskin semmoiset kansalaisten yhteydenotot meille, että vinkkaatte, että missä on minkäkinlaista storia. Ja sitten jos siellä on nostettu sellaisia huolia, mihin esimerkiksi meidän sivuilta ei löydy vastauksia, niin me ollaan sitten niiden teidän vinkkausten tai kysymysten perusteella voitu sitten rakentaa meidän sivuille kysymysvastauspareja tai tekstiä siitä, että miten tämän asian todellinen laita on. Että se on minusta hirveän tärkeää, että meillä on tämä yhteys teihin kansalaisiin, että me ei olla täällä norsunluutornissa täällä THL:ssä, vaan me yhdessä työstetään tätä asiaa. Hyvä. Kiitoksia teille molemmille asiantuntijoille ja kiitoksia myös kaikille katsojille. Meillähän tämä seminaarisarja jatkuu, eli seuraava tämmöinen koronarokotustilanteesta kertova avoin yleisötilaisuus pidetään tiistaina 11.5. tähän samaan aikaan 6:30-7:30, eli tervetuloa myös silloin seuraamaan sitten tätä meidän ajankohtaiskatsausta. Kiitos kaikille ja oikein mukavaa illan jatkoa.